Okei. Aloitan tämän videon nyt, koska muuten en saa tätä ikinä valmiiksi. Tervetuloa tekemään minun kanssa kynsiä. Mulla on viikonloppuna pikkuvelin häät ja olen kasvattanut kynsiä pitkään ja hartaasti, mutta ne ei kyllä ole kauhean pitkät, saati hartaat. Mutta nyt laitan niihin geelit, että voin sitten viikonloppua juhlia niiden kanssa. Mulla on joku uusi tällainen musta geelilakka, mitä en ole koskaan ennen käyttänyt. Olen tullut juuri saunasta. Jos naamani on punainen, niin se voi johtua siitä, että minulla on verenkierto. Mitähän muuta? Ajattelin tälleen vaan tehdä kynsiä ja sitten höpötellä vähän kertoa kuulumisia. Ja katsotaan, minulla on mikrofoni, että tuleeko äänestä hirveämpi vai parempi vai pitää. Niin näin. Aloitetaan. Mulla ei tosiaan pitkään aikaa ollut geelikynsiä. Taisi olla viimeksi pikkusiskon häissä, jotka olivat tässä kuukausi sitten, vähän reilu. Olin siellä bestmanina. Siinä oli touhua jos minkälaista, mutta ihan mukavaa kyllä. Mukavaa oli olla järjestämässä ja siellä hoidin tarjoiluja ja juonsin ja lauloin. Esiinnyin ensimmäistä kertaa elämässäni tuollaisella tavalla. Meni oikein hyvin. Nyt tosiaan on torstai ja huomenna täytyy sitten hypätä junaan, koska ne häät on tuolla Pohjois-Pohjanmaalla. Mulla on tässä tämmöiset vanhat jotkut. Mä oon siis vaan käyttänyt tällaista jotain kirkasta kynsilakkaa, joka jotenkin vahvistaa tai jotain vastaavaa paskaa. Mulla on myös uusi sormus. Edellinen kihlasormus katosi tuolla yön sykkeessä. Sitten mulla on myös uudet silmälasit. En ole varmaan täällä tainnut näyttää näitä vielä. Mutta näin se vain on. Ajattelin, että olisin voinut käydä tuolla laserleikkauksessa, mutta sitten menin optikolle ja mun näkö oli huonontunut niin paljon, että ei kyllä tarvitse ihan tässä lähivuosina miettiä sellaista, että menisi laseroimaan näitä silmämunia. Minulla on tässä saunajuomana seltseri, tai saunan jälkeisjuomana. Mitähän muuta minulle kuuluu? Olen tässä kesäloman jälkeen käynyt vähän juoksentelemassa. Se on ollut oikein mukavaa sellaista pientä liikunnallista toimintaa töiden jälkeen, kun ei muuten oikein tule hirveästi semmoista arkiliikuntaa harrastettua, kun tekee pääsääntöisesti etänä töitä ainakin toistaiseksi. Joo, ehkä nuo lakat on nyt otettu anteeksi, pois. Sitten täytyy rikkoa tuo kynnen pinta tai hioa sitä hieman tällaisella jollain viilalla. Milloinhan mä teen viimeksi näitä kynsiä täällä kanavalla. Siitä on jo tovi jos toinenkin, mutta tai ylipäätään videota tänne omalle kanavalle. Me ollaan kyllä tehty ystäväni Jaanan kanssa meidän toiselle kanavalle, jonka nimi on tässä. Joitain videoita, käykää katsomassa. Tilatkaa se kanava. Se kehittyy koko ajan, kuten tämäkin. Täytyy vaan ensin alkaa tekemään jotain ja sitten sen jälkeen kehittämään sitä paremmaksi. Heti ei tarvitse olla täydellinen. Ja jos näin siihen pyrkii, niin useimmiten ainakin itse, jos pyrkisin aina täydellisyyteen, niin mä en koskaan tekisi yhtään mitään. Olen sanonut ystävilleni ja muillekin ihmisille, että tärkeintä on minulle, että minä teen jotain, koska jos en tee jotain, niin en tee yhtään mitään. Ja minä olen käyttänyt tuossa kyseisellä sohvalla ihan tarpeeksi monta tuntia istuen, tehden en yhtään mitään, siis selataan jotain paskaa netistä. Mitäs teille kuuluu? Oliko mukava kesä? Mitäs teitte? Itse istuin lähinnä junassa paikasta toiseen. No ei. Mökkeiltiin ja nähtiin sukulaisia ja ystäviä ja käytiin teurastamofestivaaleilla ja prideilla. Mitähän muuta varmaan siinä pääsääntöisesti tai pääpiirteittäin kuulumiset kesältä. Tossa ollaan lähdössä sitten lokakuun alussa oikealle lomamatkalle. Tai no, kesälomaakin oli loma, mutta ehkä se on aina vähän erilaista lomailla, kun lähtee vähän toisille huudeille. Olemme siis lähdössä Madeiralle. Olen haaveillut kyseisestä paikasta jonkin aikaa. En nyt mitenkään täysillä, niin kuin en oikein mistään muustakaan paikasta, mutta
joo, sinne mennään ja ollaan siellä viikko. Toivottavasti oli kiva reissu. Toivottavasti ei tule mitään maanjäristyksiä tai tsunameja tai muita. Kuuluukohan tää mun kynsien viilaaminen ihan hirveästi tuohon mikkiin koko ajan. Jos näin on, niin nauttikaa. Ei tarvitse kestää enää kovin kauan, koska mä yritän olla nopea. Eikä tää nyt oo niin justiis. Voisinhan mä voinut käydä taas jossain kynsiteknikolla ottaa geelit, mutta viimeksi kun sen tein, niin siis kävin kynsiteknikolla, tulin kotiin ja vittu geelikynsi alkoi rullaantua irti. Onneksi en maksanut mitään, koska olin käsimallina, mutta kyllä se hieman ärsytti. Vois kuvitella, että jos menee niinku semmoiseen kynsiteknikkopaikkaan ottamaan kynnet, niin ne kestäisi nyt edes vähän kauemmin kuin 2 tuntia. Mutta onneksi voin ehkä tehdä itse näitä kynsiä täällä kotona sitten. Sain tänään uuden työtuolin, tai siis tilasin Ikeasta semmoisen perus tietokone kautta peli kautta työtuolin ja kokosin sen tuossa ja se on nyt tässä meidän olohuoneessa ja on aivan helvetin ruma, mutta ergonomia on tärkeää. Olen 4 vuotta istunut tommosella satana koulun pulpettipenkillä, siis semmoisella puisella. Aina että mulla on tämmönen upea uusi tukkatyyli. Mä oon päättänyt, että minä en enää häpeä minun painolta hiusrajaa, vaan nautin siitä täysin rinnoin. Täytyy vähän opetella vielä nauttimaan siitä täysin rinnoin, mutta kyllä tästä tulee hyvä. Ja jos joku sitä haukkuu, niin se on lupaus. Jos sä kommentoit tuohon alas, että hyi vittu miten korkealla sun hiusraja on, niin minä tulkitsen sillä tavalla, että sinä laitat minun tilille 1000 euroa ja olet sitoutunut siihen, niin voin sitten käydä tuolla jossain sitten ottamassa vähän hiusten siirtoa. Ja jos et sitten laita sen jälkeen sitä 1000 euroa, niin voin sanoa, että haastan oikeuteen kyllä. Odotan kovasti, että alkaa nämä syksyn realityt tulemaan telkkarista. Erityisesti lempiohjelmani Petolliset. Katsoin tuossa kesällä myös ne UK-kaudet, mitä oliko ne ruudussa. Se on mun lempirealitysarja kyllä tällä hetkellä. Ja sit se on ihanaa, että sulle myös nyt syksyllä täällä Suomen kamaralla myöskin. Sitten olen myös pelannut Simsia, olen nostanut lisäosia myöskin. Olen nostanut sen vuoden ajat. Sitten mulla on se lemmikki lisäosa. Nyt sen jonkun EU kautta noita lisäosaa, missä voi alkaa loitsijaksi, tai mikä se onkaan. Joksikin noidaksia tehdä taikoja. Se on ollut oikein viihdyttävä. Siis mä oon ehkä alkanut hieman varmaan ensimmäistä kertaa elämässäni alkaa kiehtomaan tällainen niin fantasia-jysäyttely. Mutta katsotaan kauanko tätä iloa kestää. Olen alkanut sienifarmariksi. Ostin siis, oliko se Kiljuneuvos, tämmönen Instagram-tili, ja sitä kautta pääsin sellaiseen nettikauppaan, missä myytiin siis tämmöisiä sienenkasvatuskittejä. Ja mulla on nyt tuolla posterivinokkaat kehkeytymässä. En tiedä milloin se ensimmäinen sato tulee. Mä luulisin, että sen pitäisi tulla aika piakkoin, koska se on ollut ehkä meidän joku 4 viikkoa tai jotain tällaista. Sitten kun se sato on kypsynyt, niin sitten siirretään sitä vanhaa sienirihmastoa uuteen sellaiseen boksiin, jota olen täyttänyt kahvipuruilla. Ja sitten ne rihmastot alkaa siellä kasvamaan ja kohta se alkaa puskea se laatikko posterivinokkaita. Toivon mukaan, koska ei ainakaan vielä ole näkyvissä sellaisia. Mutta olisi aika kiva, että saisi niinku vaan koko ajan ilmaisia sieniä. Tai no ainoa mikä ne maksaa on toi kahvinjuonti. Mutta sitä kyllä tulee tehtyä taas. Mähän lopetin silloin kahvinjuonnin, kun aloitin ADHD-lääkityksen Medikinetin, mutta kesän aikana tässä olen kyllä sitten taas alkanut juomaan kahvia. Ja ei ole kyllä tullut mitään sydämen tykytyksiä tai mitään vastaavia, vaikka juo kahvia aamulla ja ottaa niin kuin Medikinetin. Mulla on siis tällä hetkellä silleen, että otan aamulla 40 milligrammaa sitä Medikinet CR ja sitten mä otan lounaalla vielä 20. Ja sitten se kestää koko työpäivän ajan ja jaksan olla olemassa. Onkohan mulla jotain muuta ADHD-kuulumisia? Ei varmaan. Ensi vuonna sitten on kontrolli.
Ja katsotaan, että onko lääkitys ollut toimiva ja uusitaanko reseptit vai mille aletaan. Pyykinpesukone on tuolla jylläämässä. Toivottavasti ei ihan hirveästi kuulu. Hyi helvetti, täällä on näköjään tähtipölyä täällä. Hieman tullut kynsistäni. Ei anneta sen haitata. Luulen, että mulla olisi ollut sellaisia appelsiinipuutikkuja, mutta ei ole, niin kynsiviilalla sitten tungetaan noita kynsinauhoja tonne syvemmälle. Kävin tänään ostamassa vähän niin kuin kosmetiikka-asioita, kuten kasvojenpesuainetta ja teriä partahöylään, vai miten sanotaankaan, sähköhammasharjaan uusia päitä, hammastahna ja tällaisia. Sitten ajattelin siinä samalla, että ok, ostanpa tuosta tollaisen kulmakynän, semmoisen niin tosi ohuen, mitä niin tavallaan rullataan, ja sitten sitä tulee sitä terää sieltä putkilosta ulos, ja se kynä on maailman ohuin. Niin toisen kerran kävi nytten tässä putkeen se, että kun olin ottanut sellaisen kynän ostoskoriini, niin sitten se kynä on tippunut sieltä ostoskorista jonnekin sinne kaupan lattialle. Ja nyt ei ole sitten uutta kulmakynää. Että on tämä länsimaalaisen ihmisen elämä kyllä aika helvettiä koko ajan. Ei mun elämä on kyllä ollut helvettiä ihan hirveän pitkään, tai siis ainakaan toviin. Havaitsin yksi päivä tuli mieleen sellainen asia, että mun pää oli silloin aikoinaan, joitain aikoja sitten, varmaan niin kuin ennen psykoterapiaa ja ADHD-lääkitystä ja näin, koko ajan täynnä kauhukuvia, kuinka asiat menevät perseelleen. Ja sitten kun sun pää on koko ajan täynnä niitä kauhukuvia jokaisesta asiasta, niin totta kai sulle jossakin vaiheessa käy silleen, että joku asia menee perseelleen, mitä sä oot pelännyt etukäteen. Ja sitten se taas vahvistaa sitä kieltä, että nyt sä ajattelet taas niin kuin eteenpäin sitä, että taas kaikki asiat menee perseelleen. Mutta mä oon jotenkin nyt saanut niin nyrjäytettyä tässä viime vuosien aikana mun aivot siihen, että mä en koko ajan ajattele kaikesta, että kaikki menee päin seiniä. Eli toisin sanoen, en pelkää enää tulevaisuutta samalla tavalla kuin ennen. Tai jotenkin mulla on semmonen tietynlainen luotto siihen, no ei ole kyllä luotto, mä en vaan ajattele koko ajan niin yhtään mitään siis silleen, että meneekö asiat hyvin vai huonosti. Olen mä kyllä nykyaika optimistinen. Ja se on ihan siis myös semmoinen tietoinen valinta minulta, että haluan ajatella, että asiat menee hyvin, koska ystäväni Jaana on hyvä manifestoimaan asioita. Ja sitten mäkin olen ajatellut silleen, että no, jos mä vaan ajattelen, että joku asia menee, jos tarpeeksi kauan kun ajattelen, että joku asia menee jollain tietyllä tavalla, niin kai se sitten joskus voi käydä niin. Ja kyllä mä mieluummin odotan jotakin hyvää kuin jotain kauheita. Mikään armaani rakkaani miettii tuolla toisessa huoneessa, kun se kuuntelee näitä mun yksin puheluita. Se kuuntelee Pilvi ja Paula podcastia. Ovat hulvattomia kyllä molemmat. Ja se on kyllä hirveästi mitään kerrottavaa apua omasta elämästäni tällä hetkellä. Okei, kyllähän tuossa jo tuli jo jonkin verran asioita, että koko ajan ei voi tapahtua ihan jokaista asiaa, mutta kyllä tässä kesän aikana on tapahtunut ja sattunut ja näköjään tulevaisuudellekin on hieman suunnitelmia. Mietittiin myös tässä parin ystävän kanssa, että lähtisi käymään ensi kesänä tuolla Skotlannissa, mutta siihen on vielä pitkä aika eikä tiedä, että mihin tämä maailma nyt muuttuu tässä siihen mennessä. Sitten meillä on ainakin siis töissä silleen, että aika myöhään jotenkin saa tietää nuo kesälomat, niin odotellaan nyt sitten sinne. Mä en ole kyllä pitkä aikaa katsonut oikein mitään elokuvia. Ei, kyllähän mä katsoin viime perjantaina, mutta en mä muista sen nimeä. En muista ainuttakaan nimeä kirjalle, elokuvalle, sarjalle, podcastille, itselleni, ihmisille. En muista ihmisiä, joita tapaan tai heidän nimiä. Se on erittäin mukavaa. Katsotaan, tuleeko tästä tämmönen pitkä höpöttelyvideo, jota en leikkaa vai leikkaanko. Kyllä mä ehkä taidan leikata, koska tässä on niin paljon tämmöstä joutavaa paskaa. No niin, nyt on kynnet hiottu, kynsinauhat tuhottu ja näin. Me voimme laittaa tämmöisen base coatin. Pysyy sitten kynnet ikiuneen saakka. Ihan hirveä se keissi, mitä tuolla eduskuntatalolla on tapahtunut. Kevyitä multia vain kaimalle.
hiljaiseksi vetää. Toivottavasti tää valo ei ole mitenkään liian hämärä, koska tuolla alkaa olla vähän pimeetä. Ei nyt pimeää, mutta tämmöistä niinku hämärää tässä elokuun loppupuolella. Se aurinko niinku aamuisin paistaa tänne meidän asuntoon. Oikein sille häiritsevästi, ettei varmasti voi keskittyä töihin. Aina kun aurinko paistaa matalalla, eli tälleen syksyisin, voiko sanoa jo syksy? En halua sanoa, mutta sanotaanpa nyt kuitenkin syksyisin ja keväisin. Kun aurinko paistaa aamulla vielä sen verran matalalla, niin silloin se paistaa suoraan tänne asuntoon. Mutta sitten vaikka ihan silleen keskikesällä ei, koska se aurinko paistaa niin korkealta. Paistaisi hieman, mutta ei ehkä niin paljon. Uuni. Kynsiuuni. Ihmiset on kyllä ihan perseestä. Siis tuli mieleen toi itsemurha juttu tuolla eduskunnassa. Sitten mä menin tietenkin aika nopeasti katsomaan vaikka sosiaalisen mediaan, että mitä siellä on niin kuin aiheeseen liittyen. Eiköpähän vitun ääliöt, ennen kuin edes tiesi, että kuka tyyppi se on, joka on menehtynyt, niin mennyt kaikki uutisten kommenttiosioihin toivomaan, että toivottavasti se on tämä tai tämä tai tämä tai tämä tyyppi. Ihmiset on niin vitun rappeutuneita nykyään, että omalla vitun nimellään aamulla menee tonne höliseen aivan minkäänlaista kunnioitusta niin mitään kohtaa. Toivottavasti tää musta kellakka nyt on ihan silleen niin hyvää. Kyllä tää niin ihan okosti näyttää levittäytyvän. Laitan vaan siis ihan tällaista mustaa. Oli pikkusisko näissä siniset kynnet. Mä haluaisin opetella tekemään niin kaikenlaisia kivoja erikoiskynsiä. Mutta pelkkä halu ei riitä, mun täytyy myös toimia. Se on ehkä ongelmani elämässä. Kun työpäivän jälkeen harvoin jaksaa niin tehdä yhtään mitään niin silleen tavallisuudesta poikkeavaa kautta kehittävää, niin en mä sitten ikinä kehitä mitään. Huomenna täytyy siis tosiaan työpäivän jälkeen rientää junaan. Olemme kermaperseitä ja otettiin sieltä ravintolavaunun yläkerrasta sellaiset kivat yksittäiset paikat itsellemme. Me ollaan tehty sitä kyllä nyt tässä kesällä aika paljonkin ja se on niin kuin vähän lievittänyt sitä matkustamisen tuskaa. Koska meidän molempien sukulaisia tai niin kuin pääosin suku asuu jossain muualla kuin täällä Helsingissä. Ja sitten on kesäloma ja ainoa semmoinen niin kuin pidempi ajanjakso vuodesta, kun voi niin kuin vaan lähteä reissaamaan ja olla vähän kauemmin poissa. Niin kesälomat menee sitten siihen, että istua törröttää junassa ja menee paikasta toiseen ja näkee ihmisiä. Ja sitten voi taas talveksi jumittautua tänne Helsinkiin. Helsingissä on kyllä kiva asua. Ei ole kyllä hirveästi mitään valittamista niin kuin muuten. Mutta ainoa vaan se, että välimatkat on niin kuin pitkät sukulaisten ja joidenkin ystävien luokse. Mutta meilläkin saa kyllä tulla käymään. Tuli muuten mieleen, että ei mä vielä apua seis. Herran kestas. Olin tuossa Radio Suomessa haastattelussa. Olin kertomassa siellä, minkälaista on olla suurperheen lapsi ja minkälaista se on ollut silloin, kun olin lapsi. Se oli tällainen ohjelma kuin Ihmisten ilta. Se löytyy varmaan vielä ehkä Yle Areenasta. Se minun jaksoni. En muista milloin se tuli ulos, mutta tässä. Oliko se tässä elokuussa? Mutta oli hauskaa. Se haastattelu tehtiin siis etukäteen ennen kuin se tuli radiosta ulos. Ja sitten kun se tuli radiosta ulos, niin sitten mä menin yksin puistoon. Laitoin luurit korville ja kuuntelin sitä. Kyllä se on vähän silleen, tuntuu oudolta kuulla oma ääni. Niin, kuulla oma ääni radiosta. Mulla ei ole tällä hetkellä mitään fiksaatioruokaa, koska yleensä mulla on joku semmonen, mitä mä syön niin koko ajan, mutta nyt ei. Rakkaani, armaani puolisoni teki kyllä tänään aika hyvää sellaista vege bolognesea. Sitä nautin kyllä menemään tuossa äsken ja odotan, että hän tekee toistakin. Luultavasti hän kuuli tämän pyynnön, koska on tuossa toisessa huoneessa. Äiti lasta tuudittaa, lasta tunturein. Sitten tietää, että alkaa toi ADHD-lääkkeen vaikutus hiipua. Tai siis on loppunut, kun alkaa
No, niin kuin tämmöistä kappaleet pyörin päässä. Siis mulla on tullut sosiaalisessa mediassa nyt jo vastaan jotakin vittu joululauluja ja joulujuttuja. Nyt on vittu elokuu. Tämä on vielä kesäkuukausi. Ja minä olen nykyään 100% kesäihminen. Okei, se 3 viikon helleputki oli kyllä jopa minulle hieman liikaa. Okei, aika vitusti liikaa. Ja eniten ärsytti se, että just kun mun loma loppui, niin sitten se helleputki alkoi. Sitten vaan täällä saatana sisätiloissa piti kökkiä vittu tietokoneen ääressä töiden siivittämänä. Ei ollut kivaa. Sitten kun on niin kuuma, niin ei jaksa myöskään tehdä yhtään mitään. Sitten se meni se 3 viikkoa siinä, että istui koneen ääressä töissä. Ja sitten töiden jälkeen istui kavereiden kanssa tuolla pihalla. Tietenkin on kiva näille kavereita. Kaipaa myös jotain tällaisia niin fyysisiä virikkeitä. Jos vaan istuu koko ajan, niin tulee vaan vaivoja, ruumiillisia, kyseisiä juttuja. Tällaiset emokynnet tulee. Eipä siinä mitään, laitetaan toi top coat päälle nytten ja sitten tehdään tuo toinen puoli. Niin käykää oikeasti katsoa sitä mun toistakin kanavaa, mitä me tehdään Jaanan kanssa niitä videoita. Ja me ollaan kaivettu siis Redditistä sellaisia hauskoja tarinoita, tai omasta mielestämme hauskoja tarinoita. Ja sitten luemme niitä toisillemme sitten siellä kanavalla. Ja nyt meillä on sitten sellainen konsepti, tai aloitamme tämmöisen uuden konseptin, että etsimme Redditistä mitä tahansa tarinoita, mitä haluamme kertoa toisillemme. Ja jos joku meidän ystävämme innostuu, niin sitten se voisi tulla myöskin siihen kyseiselle videolle kommentoimaan jotain nohevaa. Minähän en osaa koskaan kommentoida yhtään mitään järkevää, koska kaikki mun jutut aina menee johonkin alapääasioihin. Mutta mun mielestä kyllä ihmiset yrittää antaa itsestään koko ajan jotenkin liian fiksua kuvaa. Ainakin omasta mielestäni. Elämä ei ole niin vakavaa, eikä yksittäiset ihmiset ole niin vakavia. Ei tarvitse koko ajan esittää mitenkään intellektuellia. Aikaan, jos minulta kysytään. Se valo. Hei! On siinä vielä. Toivottavasti tää mitenkään ihan hirveästi kolisi. Mä yritin asetella sen semmoseen miellyttävään asentoon, että se ei kolise teille, eikä se paina minua mistään. Enää se nyt menee näin vitun kauan näissä kynsissä. Mä oon tehnyt näitä nyt 40 minuuttia ja mulla on toisen puolen kynnet nyt vasta valmiita. Tosin siinä saatanan hiomisessa meni kyllä 900 päivää. Sitten vielä nämä päälliset paskat vittuun. Näistä geelikynsistä jää aina semmonen niinku tahmea osa tohon päälle, niin se pitää vihkiä pois. No niin, nyt päästään myös toisen puolen kynsiin. Ei saatana. Ei, mitähän suuntaa tossa meni. Pitäisit huomenna fiksailla näitä kynsiä, jos minä ei nyt onnistunut, mutta en mä nyt tiedä miksi nää ei olisi onnistunut, koska mä teen aina tällä tavalla näin. Jos teillä on jotakin vinkkejä, että miten sais tosi helposti paljon rahaa, niin kertokaa mulle. Minulla on rahanmenoa. Esimerkiksi silmälasit. Niistä piti maksaa. Uudesta kihlasormuksesta täytyi maksaa. Avaimet eivät ole kadonneet tässä ihan viime aikoina onneksi, koska mulla on semmonen chipolo tai joku tällainen. Eli siis tämmönen jäljitin, että tiedän, että missä se avain on. Tai ainakin missä se on viimeksi ollut yhdistyneenä minun puhelimeeni. Niin sit jos avain on hukassa, niin sit mä voin puhelimella soittaa siihen. Eikö se ole kätsyy? Kiitos ystävälleni Sannelle tästä. Mä oon siis tässä Helsingissä asuessani hukannut 2 omat avaimet. Ovat tulleet maksamaan noin 400 €. Ja mä muistan silloin, kun mä asuin vielä Oulussa ja mä asuin yksin, niin mun piti koko ajan olla soittamassa huoltoon, että tulkaa aukaisee mulle ovi, että mulla on avaimet jäänyt sisälle. Siis siihenkin varmasti on mennyt satoja, lukemattomia rahoja. Mutta ei auta. Ei auta märimarkkinoilla.
No riippuu tietenkin minkälaiset markkinat on kyseessä, mutta avainmarkkinoilla ei varmaan. Se oli mukava, kun olin vielä pikkuinen pojankoltiainen ja sitten asuin vielä Haapavedellä ja sitten Haapavedellä oli kesäisin turvemarkkinat. Se oli kesän kohokohta, kun pääsi käymään turvemarkkinoilla ja sitten siellä pystyi ostamaan metrilakua. Ihan tässä viime vuosina en ole kyllä tainnut ostaa metrilakua. Mistä sitä saisi? No, täällä Helsingin toreilla varmasti jossain myydään. Tai ainakin myytiin. En tiedä, myydäänkö enää tälleen syksyisemmillä säillä. Näin havaita, että ei talvi. Se on niin epämukavaa. Se on... Mä oon ehkä niinku aikaisemmin ollut semmonen, että vitun kuumaa, mä en pidä tästä. Mutta viime vuosina minusta on tullut tällainen kesän ja valon lapsi. Ehkä se johtuu siitä, että mä en ole koko ajan niin saatanan masentunut. Aina nostettiin myös teatteriliput johonkin. Mutta ihan kun muistaisin teatteriesityksen nimeä. Pitäisikö alkaa kirjoittaa noita kaikkia nimiä ylös, koska ne ei vaan niin kuin jää näköjään. Oliko se ihmisistä, elokuvista, sarjoista, kirjoista, näytelmistä? Onko mulla joku... Multa puuttuu aivoista se nimikohta. Mutta toisaalta kai sitä elämässä muutakin muistettavaa kuin joku random baaripirkon nimi. Sitten mulla on kyllä myös tää, että mä oon lukenut vaikka joku kirjan tai katsonut jonkun elokuvan. Niin joinakin päivinä mä muistan jonkun kirjan juonen oikeinkin kirkkaasti ja joinain päivinä en taas sitten yhtään. Voitteko kertoa, mistä tämmönen johtuu? Ehkä mulla ei ole vaan aivosoluja. Mä en siis aloin polttaa röökiä 12-vuotiaana. Ja tupakointi tuhoaa ihmisen aivosoluja. Mutta onnellinen on se, joka ei pysty murehtimaan, jos aivosolut ovat jo mennyt elämään. Mun pitäisi saada tälle niinku kuvaamisellekin joku rutiini, ehkä. No ei todellakaan pidä, koska en mä ylläpidä sitä rutiinia kuitenkaan. Mun pitäisi vaan enemmän spontaanisti alkaa puuhastelemaan ilman mitään semmoista sen suurempia kynnyksiä. Mä oon miettinyt, pitäisikö tehdä vaikka sellainen parisuhdevideo. En tiedä miten sellaisen toteuttaisi. Sitten mä voisin kokkaa jotain. Siis sitten kun mä saan sen sienisadon, niin sitten mä voin kokata jotain kivaa. Ostarivinokas ruokaa. Kuunteleeko kukaan enää radioa? Kuuntelin silloin, kun asuin vielä porukoilla ja tein maatilatöitä. Meillä on maatila, niin siellä sitten peltorit päässä lypsin lehmiä menemään. Tai olin niittämässä, kyntämässä. Kaikkia tällaisia maatalousasioita. Jotenkin hullua, että mun äiti ja isä eivät ole enää maatalousyrittäjä. Mun pikkusisko ja pikkuveli siis osti niitä sen maatilan. Siis niin kauan kun mulla on rakentunut jonkinlaisia muistoja päähäni, niin kauan mä oon asunut siellä niin pienenä siellä maatilalla. Ja äiti ja isä on niin tähän päivään saakka olleet siellä sitten niin maatilan yrittäjiä, mutta mikään ei ole ikuista. Kun mun vanhemmat on kyllä aika nuoria silleen. Äitillä oli just 50-vuotiaat. En valitettavasti päässyt paikalle. Siinä olisi vaatinut sitä, että matkustaa. Jos olisi oma auto, niin ehkä sitten niin voisi helpommin matkustella paikasta toiseen, mutta ainakin niin kauan kun me tässä asutaan, niin tuskin autoa hankimme, koska ei tässä niin kuin Helsingin, onko tämä nyt itäisen kantakaupungin alueella, niin autoa kyllä tarvitse yhtään mihinkään. Niin kuin ainakaan siis tälleen arkielämässä. Ja ainoastaan silloin, jos on joku tyyli kesälomaa tai jotain tällaista, niin silloin olisi kiva olla auto. Ja joo, autoja voi vuokrata, mutta ne maksaa ihan siis silleen järjettömiä määriä omasta mielestäni. Jos vuokraa vaikka viikoksi tai jotain, en näe sitä järkevänä investointina, vaan mieluummin sitten pistahtaa junaan ja odottaa, että pääsee paikasta A paikkaan B. Mä luin tuossa yksi päivä, että sellainen sieni kuin siiliorakas niin voisi auttaa ADHD-oireisiin. Ja sitten mietin, että pitäisikö mun kokeilla.
Sitä voi ainakin ostaa ruohonjuurista jotain sellaista uutta. Ja siis niitä on ollut ihan jotain tällaista. Googlettakaa, löytyy sellaista tietoa, että se voisi olla hyödyllistä ihmisille, joilla on ADHD. Ja olisi joku Parkinson tai Alzheimer tai joku tämmöinen. Että niillekin semmoinen voisi muistisairaille ihmisille, että nekin voisi hyötyä siitä siiliorakkaasta. Niissä on kai jotain hyvää. Mä kuuntelin tällainen, tämän kirjan nimi oli Tuntematon mieli. Kuuntelin BookBeatista ja se käsitteli psykedeeleistä tehtyjä tutkimuksia tässä viimeisimpien vuosikymmenten aikana. Ja se kirja avasi kyllä silmäni. Ja mietin vaan, että miksi vitussa me ihmiset tullaan niin saatana tyhmiä, että me voidaan hyödyntää jotain tällaista asiaa kuin vaikka psykedeelit, vaikka lääkeresistenssin masennuksen hoidossa tai ihmiset, jotka on kuolemassa vaikka syöpään. Nekin hyötyy tosi paljon tällaista niin psykedeeli-avusteisesta terapiasta. Tai ylipäätään, siis jos sulla on joku semmoinen sairaus, jos miettii vaikka jotain tämmöistä, niin kuin, jos sulla on vaikka pakkoinen häiriö, ja sun ajatukset on jumiutuneita tosi paljon vaikka jotenkin osa-alueella elämässäsi, niin sellainenkin ihminen voisi hyötyä tällaista niin psykedeeli-avusteisesta terapiasta. Meillä kasvaa ihan täällä Suomen luonnossakin psykedeelejä, eli sieniä. Mutta jos sellaisen poimit maasta, niin olet huumausaineen rikollinen. Ihan vitun typerää. Sitten täältä Suomesta ihmiset matkustaa jonnekin Kolumbiaan, vetää ayahuascaa, vai mikä se onkaan, tällainen maailman voimakkain psykedeeli. Niin kuin vaikka toi Sampo Kaulonen esimerkiksi kävi vetelemässä sitä jossain retriitillä tai jossakin tämmöisessä seremoniassa. Ja ilmeisesti sai siitä aika suuren avun hänen omaan päihdeongelmaansa tai jotakin. Jos olen ymmärtänyt oikein. Koska siis monelle varsinkin esimerkiksi päihdeongelmiin se niin kuin, toimii ilmeisen hyvin. Että jos ihminen saa jonkun tosi voimakkaan tripin, niin sillä ei ole enää semmoista samankaltaista suurta himoa välttämättä tulee enää niin kuin käyttää jotain vaikka alkoholia tai muita päihteitä, mihin sillä on vaikka tosi riippuvuus, koska se hieman silleen ilmeisesti muokkaa ihmisen aivoja silleen semmoiseksi niin kuin plastisemmiksi, miten sen voikaan sanoa. No, ihmisen päässä syntyy jotain tämmöisiä uusia ajatuspolkuja. Mehän aina halutaan ajatella mahdollisimman helposti ja löytää aina semmoinen niin kuin oikea tapa ajatella milloin mistäkin asiasta. Ja ne ajattelutavat voi olla vääristyneitä, mutta koska ne ajatuspolut ovat vahvistuneet tosi voimakkaasti, jos kuvitellaan vaikka ne lumihanki, ja sulla on vaikka siellä 3 semmoista todella syvää uraa, ja sä pääset niin niitä pitkin vaan kulkemaan. Jos vaikka ottaa jotain vaikka sieniä tai LSDtä tai jotain muuta psykedeeliä, niin tavallaan se tasoittaa ne urat takaisin silleen, että sä pystyt niinku kulkemaan siellä hangessa myös jossain muissakin paikoissa, kuvaa niissä sun vanhassa 3 urassa. En nyt sano, että jokaisen pitäisi mennä vetämään jotain trippejä helvetisti, mutta jos on vaikka taipumusta psykoosiin tai... Mutta kyllä mä sanoisin, että tällainen psykedeeliavusteinen terapia esimerkiksi voisi mullistaa esimerkiksi tämän meidän mielenterveyskriisin, koska Suomessakin on kuitenkin niin helvetisti masentuneita ihmisiä, jotka on sen takia niin invalidisoituneita, ettei pysty niin tekemään yhtään mitään. Ja mäkin olen joskus aikoina ollut kyseisessä tilanteessa. Mutta mulla on ollut sitten muita keinoja päästä siitä yli. En ole itse koskaan käyttänyt psykedeelejä, että jos siellä nyt joku poliisi katsoo tätä videota, niin katso vaan ja tule tutkimaan tilukseni. Ei ole happoja täällä kyllä, mutta ehkä mun täytyy pitää tästä hieman breikkiä ja sitten uudelleen tutkia asiaa ja kuunnella tai lukea joku toinen teos tästä aiheesta. Sitten vielä topcoat ja sitten vielä hieman hiotaan ja katsotaan, että onko nämä kynnet valmiit vai ei.
Mä tässä niinku miettiä, että onko mulla jotain pelkoja elämässäni tällä hetkellä. Jostain kumman syystä voi sanoa, että en mä nyt oikein hirveästi pelkää tällä hetkellä mitään. Selitinkin silloin aikaisemmin siitä mun aivojen nyrjäyttämisestä. Mä sanon, että ADHD-lääkitys on vaikuttanut niin paljon niin kuin omaan elämään positiivisesti, että on ihan sellainen niin kuin, kykeneväinen olo aika monenkin asiaan ja semmoinen luottavainen. Jos mun pikkusisko sai ADHD-lääkityksen, aloitin tuossa kesäloman aikana yhden maalauksen. Mä en ole pitkä aikaan maalannut mitään. Luonnostelin sen siihen kanvakselle ja siihen se sitten jäikin. Mä nyt ajattelin vaan sille, että pitäisikö mun alkaa vaan panostaa tähän YouTubeen silleen kunnolla. Että jos aina jos tulee semmonen inspiraatio luoda tai tehdä jotain, niin sitten mä voisin vaan alkaa kuvaa aina videoa. Koska tää on kuitenkin mielestäni mukavaa. Ainoa, mistä mä en hirveästi pidä, on editoiminen. Pitäisikö mun alkaa vaan striimaa? En tiedä. Olen täällä ihan tälleen autenttisesti bokserisillaan. Tervetuloa meidän torstai-illan meininkeihin. Saunassa käytiin ja täällä vaan hyllutaan ja ollaan naamat punaisena ja tällaisia tänään meidän torstai-illat yleensä on. Meidän arki nyt on muutenkin aika itseään toistavaa. Töihin, urheilua, kauppaan, syömään, suihkuun, nukkumaan. Tätä maanantaista torstaihin asti aina. Perjantaina sitten saattaa olla jotain muuta tekemistä töiden jälkeen. Kavereiden näkemistä tai ja vaikka syömässä jossain tai en voi vieläkään uskoa. Voin uskoa sittenkin, ei mitään. Kannesta nyt ihan hyvät tuli. Ei ehkä parhaimmat, mitä mä oon elämäni aikana tehnyt, mutta tää vaan huitoo käsillä hirveästi, niin ihmiset ei kerkeä nähdä, että epämääräisesti nää on touhuttu. Hei, jos ootte käynyt Madeiralla, niin kertokaa jotain vinkkejä, mitä sitä kannattaa tehdä. Mä oon katsonut pari YouTube-videota tai tämmöstä niinku matkavlogia. Jotkut ihan, en tiedä, jotkut tyypit oli siis tehnyt niinku vlogin aiheesta. Ei suomalaiset. Ja sit mä vaan katsoin ne ja sitten näytti silleen, että siellä on vaan vitu siistiä ja niinku se luonto on siellä hulppeaa ja mun täytyy ostaa itselläni lenkkarit sinne, että voidaan sitten patikoida menemään siellä. Täytyy vähän pohdiskella, että uskaltaisiko vuokrata auton. Ainakin pyöriä sillä voisi vuokrata ilmeisesti. Ja myöskin sillä ilmeisesti bussit kulkee aika silleen niin tiheään. Yli 10 minuutin välein. Ehkä ne matkustaa niille. Tai jotain. Tällaiset kynnet oli mustat, tavalliset, erittäin perussuomalaiset kynnet. Joo. Kiitos kun katsoit videon. Tykkää siitä. Tilaa mun kanava. Kerro minulle mitä sinulle kuuluu. Ja matkavinkkejä Madeiralle. Ja onko sun kainalokarvoja koskaan värjätty vihreäksi. Hyvästi jääkää ja nähkäämme taas seuraavassa videossa. Moi moi!